kautta, nettisivun kautta ja sitten illan koostelähetyksessä katsotaan, kuka on teidän mielestä ollut tänään päivän paras pelaaja. Mutta nyt otetaan esiin sitten päivän kysymys, eli täällä studioraatimme on pohtunut, mikä olisi viimeinen päivän kysymys. Ja kun finaalista on kysymys, niin puhutaan hiukan paineesta ja latautumisesta. Hanna on lähettänyt seuraavan kysymyksen. Kuinka usein studiotiimin peliuran, valmentajauran aikana on törmännyt pelaajiin, jotka ennen tärkeää ratkaisuottelua ovat täysin ylilatautuneita, siis joista näkee ihan selvästi, että heppa on karkaamassa käsistä. Miten näitä pelaajia rauhoitellaan? Keke, onko näkynyt tällaisia pelaajia? Joskus on tullut näitä tilanteita, kun pelejä käytetään toisella tavalla. Yleensä pelejä on oma rutiini, mikä ne tekee, ja me pistetään vasen saarisuojan jälkeen ja kaikki ensimmäisen ja kaikki tämmöiset jutut. Ja ne tekee omat jutut omassa ajassa, ja joskus pelejä ovat sanotaan äänekäitä, jos ne on hiljaista sitten pukusuojassa, että silloin tiedetään, on jotain, ja pitää yrittää vain syykätä tai rauhoittaa tavalla tai toista, mutta pitää tiedä, mitä kukin pelaaja tekee pelipäivänä ennen peli. Onko Jyrä tämän tason pelaajilla pelata nämä finaalia tämä sama riski olemassa ylilatautuminen? Joo, kyllä se on niin kuin kaikilla tasoilla. Et ihminen silloin, kun joka asia on tärkeä, niin ihminenhän reagoi tietysti omalla tavallaan. Ja reaktiot on siinä mielessä aika jänniä, että se on vähän kuin alkoholi, että tekee hiljaiset puheliaaksi ja puheliaat hiljaiseksi. Ja jokaisella on niin kuin oma tapansa virittäytyä. Ja on hyvä, jos pelaaja itse tunnistaa sen, että missä hän milloinkin kulkee, jos hänellä on keinoja niin kuin korjailla sitä. Mutta niin kuin Keke sanoi, niin valmentajan pitää myöskin niin kuin kohdata ne pelaajat niin kuin sillä omalla tasollaan. Että jollekin riittää ihan semmoinen, että joo, että annetaan mennä vaan ja se niin kuin rauhoittaa. Ja voiko reaktiot olla pahimmillaan psykosomaattisia, kuten Ronaldon tilanteessa vuonna 1998 jopa terveydellisiä vaikutuksia? Joo, totta kai näin. Ja silloin kai se on usein siitä merkki, että pelaa jollekin muulle kuin itselleen sitä tilannetta, että silloin kun tämmöisiä ylilyöntejä tulee. Asiantuntijakaksikko lähetetään nyt taktiikkapöydän ääreen. Me otamme täältä meidän pallomme. Eli se lähtee tänään Hannalle tästä päivän kysymyksestä. Ja Jyrä voi aloittaa siellä taktiikkapöydän ääressä sitten pohtimaan hiukan sitten, miten Brasilia pelaa, miten Saksa pelaa. Niin, siis joo, tästä Saksan pelistä sen verran, että Saksahan teki ensimmäisen puolen sitä, että kärkipelaajat niin kuin rikkoja häiritsi pelirakentelua, Brasilian puolustuksen pelirakentelua, ja 8 pelaajaa tuli tänne alas puolustaa. Ja musta on niin kuin merkittävää se, että tältä alueelta ei ole syntynyt kuitenkaan mitään Brasilialle. Ei ole tullut keskitystä, ei ole päässyt Rivaldo täältä, ei ole päässyt Roberto Carlos täältä. Se peli on saatu kokonaan tukkoon. Ja täällä välissäkin on ollut hyvin vähän tilaa. Ja Ronaldinho on viety muutaman kerran niin kuin pallon jalasta ihan sen takia, että hän ei ole syöttänyt sitä riittävän ajoissa sitä palloa. Ja mikä on sitten ollut Brasilian peli nyt? No sitten kun mikä on tapahtunut silloin kun Saksa on päässyt siinä eteenpäin, mitä on pystynyt tekemään, jos pallo on ollut tällä puolella, mitä on tehnyt, että ne on päässyt eteenpäin, tämä on noussut sitten reilusti mukaan. France, ja sitten tämä puolustuslinja on mennyt näin, koska Ronaldo on pysynyt ihan yksin siinä ylhäällä. Välillä olemme nähneet jopa näin, että jos on päässyt niin kuin keskikentällä tässä, että Romelu on noussut tässä ja tässä on tullut tähän ja ne on tiivistynyt niiden puolustus, koska ne tietää, että tämä jää ihan yksin siellä. Ja saksalaiset ovat saaneet pressipeli aika nostettu, aika hyvin on päässyt 30-20 metriä maalista asti, mutta valitettavasti ei kunnon maalitekopaika vielä. Kerrotaan vielä vaaleat siis tässä kuviossa saksalaiset. Jyrä. Föller sanoi ennen ottelua edellispäivänä, että hänellä on joku yllätys tarjolla. Oliko Saksalla nyt joku sellainen asia, mitä Brasilia ei osannut odottaa? No en mä tiedä, niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, Brasilia lähti omaa peliä pelaamaan, että ne ei niin kuin paljon yllätyksestä ehkä piitannut etukäteenkään. Että jos se yllätys on se justiin, että sitä vallakin pelipaikkaa ei pelaa kukaan, vaan että siellä on niin kuin siis sinne välillä nousee. Bode nousee aika usein täältä laidasta isona kaverina ja Neville hakee tänne
tänne laitaan, jolloin saadaan niin kuin mahdollisia keskityksiä pääpelivoimaan. Kafu tulee aika laiskasti alas. Kyllä joo, Kafu on niin kuin, Roberto Carlos on tunnollinen, hän on niin kuin tämmöinen sähköjänis, joka painaa edestakaisin tässä. Kafulla on aika pitkä pinna sen. Katselee, että mahtaisi tuosta syntyä mitään, ja kerran oli lähellä jo myöhästyä tässä. Näin. Nyt me lähdemme seuraamaan toista puoliaikaa. Brasilia-Saksa MM-loppuottelu vuosimallia 2002.